Nyt tutustutaan Pro-diskukseen uuteen reppumalliseen kiekkokassiin ja käydään vähän läpitte kassia, sen ominaisuuksia ja mitä se mahtaa pitää sisällään. Ensinnäkin kantokahva, josta sitä on helppo siirrellä siinä sitten korin läheisyydessä tai muuten lähellä maastoa. Paksut kantokahvat, pehmustetut. Selkä on pehmustettu. Mukava kantaa. Sitten löytyy sadehuppua. Näin saadaan kiekot mukavasti sadekelillä sateensuojaa ja sieltä helposti otettua. Saadaan myös neppareilla kiinni. Pysyy kassissa. Ja kulkeutuu kassin mukana ja tarvittaessa saadaan jopa kuivatettua se erikseen sitten. Sitten löytyy ylhäältä putteritaskua. Tietysti käyttöä voi muokata sen mukaan, miten tykkää kiekot asetella. Tässä voi pitää sit pyyhkeitä tai muuta tarviketta. Sitten löytyy pehmustettua taskua esimerkiksi kännyköille. Siellä voi tietysti pitää avaimet ja muukin, mutta sitten on syytä pitää kännykät suojattuna. Sitten itse pelikiekot. Ja täällä on muuten lokeroitu tää järjestelmä, eli vaikka siellä haluaisi pitää vähemmän kiekkoja, niin kiekot pysyy nätisti järjestyksessä ja pystyssä. Ja ne on siirrettävissä tarroilla. Voi pienentää ja suurentaa sitä. Sitten lisää kiekkotaskuja. Molemmissa päissä löytyy kiekkotaskut, johon mahtuu joku 4-5 driveria, 4 lähestymiskiekkoa. Et eiköhän siinä ole jo sit kiekkoja kierrokselle tarpeeksi. Kassista löytyy pari juomapullotelinettä molemmin puoli. Ja näissä on vielä pohjaan laitettu tommoset purjerenkaat, että jos sinne jotain kaatuu tai sadevettä tulee, niin ne ei jää sinne sitten seisoskelemaan. Kynätaskua. Ja itse asiassa kassi on sen verran leveä, että taskuun mahtuu myös tämmönen pieni kansio, mitä paljon kilpailussa käytetään. Sitten tää sivutasku. Siinä on tilaa sitten jo isommallekin pusakalle. Kokeillaan nyt vaikka sitten saman tien pistää takki sinne. Mun takkihan ei mikään hirmu iso oo, mutta on testattu isommallakin pusakalla. Ainahan näitä joutuu vähän sinne laitteleen, mutta tää takki nyt menee jo ihan heittämällä sisälle. Sitten samaan tilaan pääsee käsiksi tästä sivutaskusta, eli tässä on tämmönen erillinen sivutasku, jossa voi pitää sit avaimia, lompakkoa. Ja tähän samaan taskuun pääsee käsiksi täältä sisäpuolelta. Sitten löytyy molemmista sivuista minikiekoille paikat. Ja lisäksi mahdollisuus ottaa käyttöön myös tämmönen juomasäiliö, jolloin sit voi mukavasti reppuselässä ottaa vähän juotavaa kilpailun keskellä. Pohjaan on laitettu vielä erikseen tämmönen pressukangas, et jos ottaa vaaleammalla värillä kassin, niin se ei sit kosteus ja lika sieltä pääse imeytyyn kankaaseen. Kassi on muutenkin vedenpitävää kangasta ja todella kestävä.